Jos haluat osata porrasleuan, harjoittele näitä. Uskon, että osaat jo leukoja, jos tää on sun tavoite, mutta jos et osaa, niin mulla on vähän vanhempi video, missä mä opetan, mitä sä saat sun ekan leuan. Mutta aloitetaan sillä perusteella, että sä osaat jo leukoja. Mikä sun seuraava tavoite on saada eksplosiivisia leukoja, eli räjähtäviä leukoja silleen, että sun rintalasta jossain kohtaa alkaa osua tähän tankoon. Niiden harjoittelussa on sellainen vinkki, että harjoittelet semmoisia nopeita ja räjähtäviä toistoja. Roikut ja vedät nopeasti. Esimerkiksi sä et saa vielä ihan sinne asti, niin vedät niin korkealle kuin sä pystyt. Ja sitten uudestaan niin korkealle kuin sä pystyt. Ja pikkuhiljaa sun lihasten, jos räjähtävä voima vahvistuu. Seuraava sen jälkeen on sitten nousimiasleukoja, missä me otetaan leveä ote ja vedetään yhteen puoleen aina. Ja toinen käsi auttaa sillä, että se painaa sille suorana. Eli yksi painaa suorana, toinen aina vetää. Niitä voi myös harjoitella kumpparin kanssa, jos eksplosiivisista leuoista suoraan tähän meneminen on vähän vaikeaa. Sitten kun jousimiasleuat alkaa sujumaan, alat siirtymään typewriter pull-ups. Eli vedät itsensä ylös ja alat siirtymään tällä ylhäällä painoa kädestä toiselle. Ja näitä harjoittelet silleen, että yksi siirto on aina 11. Eli silleen sä voit sitten nostaa niitä toistoja pikkuhiljaa. Sitten kun sulla alkaa onnistumaan jousimiasleuat ja typewriter-leuat, niin tääkin temppu alkaa olemaan jo aika helppo.